Atomiaatoksen musat on, voisiko sanoa, tosta niinku ysärihenkistä räppiä ja R&Bta. Helena esittää Aatoksen äitiä ja sieltä tulee 2000-luvun taitteen rhythm and blues henkistä, soul henkistä kamaa. Ja Rane vetää muun muassa biojätemiehen ja biojätepossen osuudet, puhdasta battle-räppiä. Aatos tai Atomiaatos eli June sitten pääsee myös räppäämään kappaleessa paha. Paha! Pahuuden ytimen alkaa matkaa. Enkä suostu pese käsi, mä oon paha. Lasten näytelmäähän tässä tehdään, mutta mun mielestä tää on silti niinku, ei pelkästään satuuskottavaa, mutta myös katuuskottavaa räppiä. Mä oon antanut näille näyttelijöille muutaman niinku aika kivikovan pähkinän purtavaksi. Rane muun muassa esittää biojätepossen kappaleen, jossa biojätemiehen lisäksi myös Kake Kananmunakenno ja Boris Bananinkuori räppäävät kaikki kolme siis vuoron perään. Yhdessä ja samassa persoonassa.